voisi ei olla semmoisia, ostaa vaikka kaksi. Pim, tuleeko pim, tämä pim, päälle? Pim, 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 pim. Tuolta pääsee. Pääsee. Ei tarvitse maksaa mitään. Tää on hyvä paikka sulla. Mm. Tää on hyvä paikka. Täältä pääsee. Mihin mä sitten? Mutta kaiken paras on Jumbo. Niin, no varmaan Jumbossakin. Jumbo ja Tripla, mutta Tripla on niin kallis. Vain kallis. Parkkipaikka. 3 tuntia on niin 18 euroa. Onks täällä toppu?
Kyllä, tossa. Tossa, joo, täällä se on. Kato, kyllä. Ihmeellisesti. Lisa ei koko kivasta. Noniin. Tossa oli joku. Mikä se on? Se on kauppa. Niin, se oli Tokman. Niin jo. Thank you.
S-märkät. Mm. Onko se alempaa, en minä tiedä. Joskus voi kautta sun. En mä. Mä sanon joskus. Niin joo. Varmaan 5 vuotta. Niin, en mä tiedä, onko sitä edes päätetty.